Olavi Kajala valittiin Lahden kaupunginjohtajaksi vuonna 1942. Hänen virkakautensa kesti 25 vuotta. Se päättyi traagiseen kuolemaan 1967 Kanarian saarilla. Hänen virkakautensa oli yhtä pitkä kuin Kekkosen presidenttiys. Hän oli myös 4 kautta kansanedustajana samanaikaisesti. Hän tiesi mitä tahtoi. Kaupungin maine oli hänen virkakautenaan erinomainen. Lahteen oli vetoa ja pyrkyä. Kaupungin väkiluku kasvoi hänen kautenaan kolminkertaiseksi. Ensin tuli karjalaiset, mutta myös se valtava kaupunkiin muutto eri puolilta Suomea 1950- ja 60-luvulla lisäsi väestöä. Kaupungissa oli tekemisen meininki. Lahti oli myös Suomen lähituotantopääkaupunki jo 1960-luvulla. Lähes kaikki elämäntarpeet tuotettiin Lahden seudulla. Olavi oli mitä mainioin kaupungin mainosmies. Sodan jälkeen tuli pohdittavaksi tälle sankarihautausmaalle pystytettävästä muistomerkistä. Patsastoimikunta perustettiin ja puheenjohtajaksi tuli Olavi Kajala. Olavi Kajala oli jostain saanut tietää, että kuoveistaja Väinö Aaltonen oli suunnitellut Suomen ja Neuvostoliiton rajalle patsasta nimellä Rauha. Otettiin yhteyttä Aaltoseen ja Aaltonen suostuikin luonnostelemaan version tälle hautausmaalle. Mutta varsinaisen työn, kiven hionan ja veistämisen suoritti Mikkolan kiviveistämö Paavo, Edvard ja Walter. Kiviveistämö sijaitsi Sopenkorvessa. Patsas paljastettiin helluntaina 1952. Marraskuisena viikonloppuna vuonna 1966 kirjailija-toimittaja Jörg Donner halusi tulla tutustumaan Lahteen. Hän oli sopinut kaupunginjohtaja Olavi Kajalan kanssa visiitistä. Oltiin Lahdessa lauantai ja sunnuntai. Olavi kestitsi ja kuljetti Jörniä ympäri kaupunkia. Lauantaina Olavin ja Helnyn kodin pöytä oli katettuna herkuilla, lahtelaisilla tuotteilla ja sunnuntaina tehtiin kiertojen. Puhekone Olavi puhui, Jörn kuunteli ja kirjasi ylös. Lahden ja lahtelaisten kehuminen oli mieleenpainuvaa. Opastetulla kaupunkikävelyllä kuljemme Olavi Kajalan ja Jörn Donnerin jalanjäljillä. Tervetuloa kaupunkikävelylle!